Petroskoissa päättyneestä kansainvälisestä Karjalan valkeat yöt -taidefestivaalista on viime aikoina tullut Karjalan musikaalinen käyntikortti. Se kokoaa tasavallan pääkaupunkiin kuuluisia muusikkoja ja taiteilijöitä niin Karjalasta kuin sen ulkopuolelta. Tänä vuonna festivaalin päätöskonsertilla yleisö sai nauttia laulujen palo, musiikillisia hetkiä Tauno Palon elämästä esityksestä, suomalaisen ikimuistoisen näyttelijä ja elokuvatähti Tauno Palon klassikoiksi muodostuneista lauluista upeina tuoreina sovituksina. Lauluja ja tarinoita esittivät Taunon poika Jukka-Pekka Palo sekä muusikot Tuomas Kesälä ja Mari Kätkä. Tuli 100 vuotta kuluneeksi isäni syntymästä ja Suomessa alkoi aikamoinen kuhina tämän niin kuin merkkivuoden ympärillä, ja Kansallisteatteri päätti silloin reagoida myös jotenkin, jos mä olen näyttelijänä Kansallisteatterissa, ja se oli myös isän kotiteatteri. Ja siinä yhteydessä tehtiin musiikkiproduktio, 15 näyttelijää, 8 muusikkoa, semmoinen isompi versio, ja sitten siitä heräsi kiinnostusta, että voisiko siitä tehdä pienemmän version, ja samat tekijät, Tuomas Kesälä on tehnyt kaikki sovitukset, ja Mari Kätkä oli myös siinä jutussa mukana. Hän on kouluttanut meitä näyttelijöitä Kansallisteatterissa laulamaan. Ja me tehtiin kolmistaan sitten tämmöinen versio. Tässä on osin samoja kappaleita, osin toisia kappaleita ja muita, mutta kaikki ovat isäni esittämiä kappaleita ja melkein kaikki on levylle tehtyjä. Tauno Palo teki pitkän näyttelijäuran suomalaisen näyttämötaiteen mitassa Suomen Kansallisteatterissa. Lisäksi hän teki mittavan elokuvauran, joka alkoi vuonna 1931 ja kesti 30 vuotta. Tauno Palo filmasi yli 60 elokuvaa, joista monet oli musiikkielokuvia, josta hän sai 3 suomalaisen elokuva-alan palkintoa Jussi Patsasta. Tauno Palo oli työmyyrä. Hän teki teatteri- ja filmiroolien lisäksi näyttävän laulajan uran. Tauno Palon levytys. Kaarihan oli niin pitkä kuin 1930-luvulta 1970-luvulle asti, että se on hyvin laaja tyylikirjoltaan. Että siinä on ihan tämmöistä vanhaa jatsihottia ja siitä mennään sitten humppaan, valsseihin, suomalaiseen paritanssimusiikkiin. Mutta sitten 70-luvulla levytettiin vielä ihan tämmöistä progressiivista taidemusiikkia. Eli se on ollut kauhean hieno ja haastava tehtävä. Palon kappaleet on niin kuin, niissä on enemmän purtavaa, sanotaan näin. Ja ne tekstit on tosi moniulotteisia. Niihin on tosi hienoa ollut tehdä sovituksia ja niitä on tosi kiva soittaa. Laulujen paloesityksen tekoprosessi on ollut intensiivinen ja luova. Yhdestä työryhmä ei tinkinyt, tarpeellista nöyryyttä unohtamatta he totesivat, että tämä on heidän juttunsa. Lähestymiskulma on henkilökohtainen, ei yleinen. He tekevät esityksen yhdessä, kuuntelevat itseään sekä toisiaan. Minulle henkilökohtaisesti tämän illan esitys ei ole esitys vain muiden joukossa. Eräs tämän illan taiteilijoista on ystäväni 30 vuoden takaa. Jukka-Pekan ja vaimonsa Riitan, joka istuu täällä katsomassa tänään välityksellä. Tauno Palo on henkilöitynyt minulle myös paitsi suurena taiteilijana, erittäin humaanina, lämpimänä ja vaatimattomana ihmisenä. Paikalliset musiikin ystävät pitivät ja nauttivat esityksestä. Yleisö otti musiikin vastaan suurella innolla ja aplodit kestivät ja kestivät melkein loppuun myydyssä konservatorion konserttisalissa. Rino Rugev, Igor Orikhovski, Evgeni Salotkin, Vesti Karjala, Petroskoista.